Tällä videolla lähdetään tekemään oma FPS-peli täysin nollasta, pelkästään tekoälyä hyödyntäen, enkä me itse osaa edes koodata ollenkaan. Tekoälyt, mitä me tullaan käyttämään, on ChatGPT sekä Claude, ja näitä yhdistämällä koitetaan saada toimiva peli aikaiseksi. Joten hypätäänpä koneelle ja lähdetään tekemään. No niin, nyt meillä on Claude vasemmalla ja ChatGPT oikealla. Mitä mä ajattelin, että me tehdään ihan ekana, on se, että laitetaan ChatGPT tekemään meille grafiikkoja tähän peliin. Eli miltä nämä aseet tulee näyttää, miltä ne mapit tulee näyttää, vähän tämmöstä. Tehdään 3 eri asetta, AK-47, M4A1 sekä Desert Eagle. Tämän jälkeen voit luoda simppelit tekstuurit, kuten seinät, maan sekä taivaan, joka toimii mapin tekstuureina tähän peliin. Ja sitten sillä välin me laitetaan Claude tekemään suunnitelmaa tälle meidän pelille. Haluan, että tämä peli on first person shooter, jossa ammutaan pelissä liikkuvia botteja. Pelissä on kierroksia, joita pitää läpäistä ampumalla botit, jolloin seuraava kierros alkaa ja botteja on hieman enemmän ja ne voisivat olla vaikeampia kuin edellisellä rundilla. Jokainen rundin voitto antaisi pelaajalle lisää rahaa, jota hän voisi hyödyntää pelin kaupassa. ChatGPT saa meille grafiikkoja valmiiksi. Täytyy sanoa, että nämä on just niinku CS:stä revitty nämä aseet tässä pelissä. Näitä pitää vähän muokkaa, mutta tekstuurit näyttäisi ole ihan ok. Tässä on varmaan taivas ja tässä maa ja tässä on sitten seinää. Kerrotaanpa sille, että muuttaa vähän noita aseita, ettei ihan täysin olla samannäköisiä niinku CS:ssä. Nyt se on tehnyt ihan erilaiset modelit tänne. Nämä ei ole kyllä yhtään enää AK-47 eikä M4 näyttäviä nämä modelit, mutta ne näyttää oikeasti aika hyville. Ja Claude oli näköjään tehnyt meille prototyypiä tänne. Okei. Pysty kyllä ollenkaan kääntää tässä yhtään mitään. Tässä on tyyppi, mutta mä en pysty ampumaan sitä. Pointer lock ei onnistunut. Käytän nuolinäppäintä. En pysty ampumaan ollenkaan tai kääntämään piirrellä. Korjaa tämä. No niin, mä laitoin ChatGPTlle vielä näin, että voitko tehdä näistä sellaiset teksturit, joita voisin käyttää tuossa pelissä, minkä tulen tekemään, jolloin ne näyttävät siltä, että ne liikkuu, kun niillä ampuu tai lataa esimerkiksi. Ja nythän nämä on vain staattiset kuvat, niin me tarvittaisiin sellaiset kunnon animaatiot tähän hommaan. Joo. Sehän näyttää ihan ampuva ja asekki heiluu ja käsi heiluu ja katsotaan nämä muut. Kyllä, ja vielä pistooli. Ei yhtään hassumpi, tää on niinku köyhän miehen CS ihan selvästi. Mutta lähdetäänpä kokeilemaan miltä tää näyttää. Missä on viimeinen botti? Siellä. Noin. Otetaanpa noin maksimielämät tosta noin ja jatketaan seuraavalle rundille. Katos sinä. Nyt menee hyvin. Ei, mä kuolin. No niin, mä sanoin ChatGPTlle vielä, että tee mulle modeli, joka toimii vihollisena tässä pelissä. Se voi olla vaikka vihainen sotilas, jotta me saadaan noin botin näyttää vähän järkevämmiltä. Nythän ne on vaan tommosia, mä en tiedä, tämmösiä Michelin-ukkoja. Tässä on tää ChatGPTn tekemä vihollismodeli. Näyttää mun mielestä ihan jees. Mä pyysin sitä vielä sitten, että se voisi animoida sen, että se näyttäisi siltä, että se kävelee ihan oikeesti. Ja no, kyllä se näyttää siltä, että se voisi vaikka kävelläkin. Eihän nää täydellisiä ole, mutta kyllä niinkö toimii. Tähän jos saadaan vielä joku ampumisanimaatio ja kuolemisanimaatio, niin tähän on oikeasti aika hyvä. Alright, mä oon kokkaillut nyt ChatGPTn kanssa jonkun verran. Me tehtiin ihan alustavasti animaatiot, jossa tää vihollinen nyt pääsee ampumaan. Tää näyttää kyllä aika härölle. Tää näyttää niinku se spinbot tai sit CS:ssä tai jotain. Sitten tässä on vielä kuolema-animaatio. Tää näyttää, että se vähän niinku liukastus, mutta ei nää yhtään huonoja on mun mielestä. Eikä siinä vielä kaikki. Mä halusin, että se tekisi tosta mapista vähän paremman näköisen. Tää nykyinen mappi on todella tämmönen pelkistetty, siinä ei oikein ole yhtään mitään, se näyttää suhteellisen kauheelle. ChatGPT meni ja teki meille vähän moderneimpia tekstuureja tähän. Se on vähän erinäköistä kuosia. Näyttää mun mielestä ihan jees. Ja sit vielä viimeisenä se teki meille ääniefektipaketin. Nyt pitäisi kuulua äänet kun laukaisee ja lataa, kävelystä kuulua äänet ja vihollisen osumat kuulua. Joten lähdetään kokeilemaan, onko se oikeasti saanut hyviä juttuja aikaiseksi. Okei? Täällä on äänet, joo. Suhteellisen kauheat nämä ääniefektit, mutta peli näyttää todella hyvälle. Päähän. Tämä movementti tässä pelissä on yllättävän hyvä, mä tykkään tästä. Kokeillaan sitten tuota pistoolia. Mä en tiedä yhtään miten se ampuu tai miltä se edes kuulostaa, mutta kokeillaan. Naps. Rundi selvitty, come on. Vähän veikkaa, että me ei seuraavaa rundia selvitä hengissä, mutta kokeillaan. Oh. Pelkkää päätä. Noin! Okei, mä pystyn tästäkin ampumaan noita. Nythän löydettiin kyllä aika OP-spotti tähän. Mut joo, mä laitan tän nettiin vielä Clauden kanssa, niin pääsette tekin kokeilemaan tätä. Mutta pistä kommentteihin, kannattaisiko tätä vielä kehittää eteenpäin. Ja tuolta kuvauksesta sä pääset pelaamaan tätä peliä, siellä on linkki siihen.